normaalin meni 6-0 läpi hallitus. Sitä ei varmasti käsitelty ollenkaan, eli kukaan hallituksen jäsenistä ei tiennyt siitä, että tällainen on olemassa. Valtiovarainministeriön johtavat virkamiehet olisivat sen tienneet, mutta ilmeisesti eivät tuoneet sitä läpi. Eli sehän tuli julkisuuteen sitä kautta, että mä kerron siitä Helsingin Sanomien toimittajalle ja Helsingin Sanomat sitten julkaisi sen asian. Mutta että mä en tiennyt, että siitä tulee näin suuri julkisuusjuttu, vaan mä luulin, että se on kuitenkin vain yksi yksityiskohta ja koskee suhteellisen harvoja perheitä. Koskee kuitenkin vähän enemmän kuin ensin informaatio. Joo. Mika Lintilä, sitten niin, täytyy kyllä muistaa se, että...